Hannes Hyvösen lämäri on hyvin suurella todennäköisyydellä liigan kovin pommi. Lähes yhtä kovalla vauhdilla pelipaita on vaihtanut väriä. 17 viime kauden aikana hyökkäjä on edustanut peräti 17 eri seuraa. No ei mun tarvitse miettiä. Kyllä mä tiedän, mistä se johtuu. Että mä haluan olla seurassa ja pelata pelejä semmoisessa valmennuksessa, missä homma toimii. Että jos ei homma toimi, niin kyllä mä menen sitten itse sanomaan, että mä mielellään lähden täältä pois. Että en mä ole semmoinen pelaaja, että mä jään siihen loppukaudeksi istuun ja mökätän kotona. Ja eihän se ole kellekään kiva. Että mä yleensä menen itse omasta aloitteesta sanomaan tai että nyt olisi aika muuttaa jotain. Että en, se on vaan mun tyyli ja mä haluan pitää hauskaa ja pelata. Jos se ei ole hauskaa, niin sit mä lähden menemään. IFK on Hyvöselle jo kauden kolmas pysäkki. Pikaisen Sveitsi-visiitin jälkeen sesonki Venäjän KHL:ssä jäi odotettua lyhyemmäksi. Ensimmäisen pelin pelasi paljon ja omasta mielestä ihan ok, mutta sen jälkeen niin lähti peliajat tippuun ja olin välillä penkin päässä ja katsomossa. Ja en mä pysty sanoa mitään syytä, kun ei joukkuekaveritkaan sitä ymmärtänyt, että miksi sen pelaa. Että onneksi pääsin pois sieltä ja löysin uuden seuran nyt täällä. Seurat ovat vaihtuneet kuin sukat, mutta menestys ei ole Hyvöstä kiertänyt. 3 SM-kultaa, M-pronssi ja Venäjän mestaruus puhuvat omaa kieltään. Ehkä suurin muisto, mitä on, niin ensimmäinen NHL-peli Los Angelesissa. Että sen mä nostan korkealle niin kuin mun omassa listassa. Yksi ilmeisesti lempinimistä on Hurja Hannes. Mikä se on hurja juttu, mitä Hannes on elämässään tehnyt? Jaha, niitä on aika paljon. En mä osaa tähän mitään sanoa, parempi kuin en sanokaan.